Prisma Joensuu ja lauantai 29. elokuuta. Olemme täällä nyt viettämässä kirpparipäivää. Elikkä täällä on tuo siivouspäivän kirppari tänään. Ja se on tuolla ylhäällä kolmannessa kerroksessa. Siellä on autotallissa, autohallissa tavarat levitelty. Lähdetäänpä katsomaan, mitä siellä on. Täällähän tätä porukkaa on. Aika Simona on kyllä porukka ihan. Kahtokkeen vaikka. Myyjiä on satamäärin. Useampi sata. Tämmöset on hyviä tempauksia, niin tavaran saapi liikkeelle ja ihmisiä vähän aktivoitua pikkusen. On hyvää tavaraa ja paljon paskaa. Joo. Tulkee tänne. Ihan mahdottomasti. Tervetuloa. What a shame, you feel the way you do. You take no blame,